Joo, mä laitoin sen pois. Mulla vaan lukee network error, mut kaikki toimii oikein. Joo, tää vielä. Ehkä vielä kolmaskin. Enemy spotted A. I can do this all day. Täällä ei oo ketään. Yhtä ei ole. Taka tulee, taka tulee. Connector. 30 tehty. Ai, oho. Last player standing. Paskan kaikki vittu. Osu vaan kollee. Päähän vitun nopiakkaasti. Ja sitäkin päähän. Jep. Jep. Osuuko se kaikki päähän? Joo. Joo. Haisee. Kiinalaisella. I'm twitchy here, let's go already. I got your back, Brennan. Aha. Pitäis olla kilkäm. Takaa tulee keskeltä. Ja Brimmi tuolla vituun. Parvekkeen. Ok, se on se Fade siinä. Ei vittu, siinä olikin joo. Se pani kaikki taas. Joo, okei. Okay. Joo, nää. Sitten vai... Reporttaan toi nyt, reporttakaa tää nyt itään peli ehkä päästä. Mikäs se täällä on? No varmaan cheating. Cheating. Varmaan kun XS Pro. Tää on kivaa. No ei. Lintikka jo. Niin osuuko sä teit kaikkiin pää? Ei mua on pää. Oli mulla keskespray. No. Sake on tääl. Monin koko. Remaining. Nice, joku voitti. Vittu perhe. Tulee sieltä. Sieltä. Joo, me vaan suojaa, me ottaa, me spike, me tättää. Okei. Okay. Varmaan se ei mennyt teille, varmasti. Ja tulee täältä. Nopeasti. Joo, nyt minis. Tulee parvekkeelle. Okay. Me piiloon! Sun ei tarvi voittaa sitä! Mä tunnasin sen. Joo, olisin ihan vitu pitkään. Paljon sotin damagea sieltä. Mulla ei tarvi mitään muuta kuin pidätellä sitä, niin mä kyllä tuun tuolta takaa. Mulla ei ollu ku 50 vaan jäljellä. Tehdä muu 40. Mä ammuin nyt kaikkia kolmea tyyppiä pääkin, mä tapoin. Mä sain sen häkit. Varmaan. Ne siirtyi sulle, kun me revoitottiin. Ei! Mä tuun siihen. Taisko se alkaa? Down. Joo, Brimmi on tuo. Bad. Got one.
tapaan sen silmän yhdestä, mutta mä en tappanut kaista yhdessä. Boxing screen down. Pitää down. Ja se on pupää sarja. Kestä tippuu ulos spreenilla, jos on silti päähän. Hyvä ruusu. Tuu sinne vasen. Vit! Se oli blind. Se on kumma päähän. Lämpö tousti näki pää. I'm over them. Miten pystyttiin nyt jo? Viides kerros. Defenders win. Oi saakka, mä aatot. Ah, haistan ruoan.